Tuomas Maksimainen, moi. Nyt ollaan Tuusulan Riihikalliossa. Tänään mä esittelen teille ison päätyasunnon tästä taloyhtiöstä. Tervetuloa. Tämän asunnon sisäänkäynti on tässä yläkerrassa. Tässä on myös erillinen vessa, makuuhuone, olohuone ja keittiö. Tämä koko yläkerta on remontoitu lattiasta kattoa ammattilaisten toimesta. Lähdetään seuraavaksi katsoa, mitä tuolla alhaalla. Tämä alakerta on remontoitu 2006 taloyhtiö Salajärempan yhteydessä. Täältä löytyy myös pesutilat, kaksi makuuhuonetta ja toinen erillinen vessa, jonne mahtuu myös pesutorni. Tästä huoneesta pääsee myös tuohon ihanalle terassille. Lähdetään katsoa. Tässä saa istua ihan rauhassa. Nämä päädyt on aina päätyjä. Tuossa on taloyhtiön grillauspaikka tuossa vähän matkan päässä. Ja sit siellä on lenkkipolkuja. Jos sä kiinnostuit tästä, niin katso tarkemmat kohdetiedot netistä. Moi!